tässä on pyörä. Tässä on mun estejutut. Ja sitten mennään katsomaan. Tämä on lista, että kukaan menee ja kellä. Nämä on niinku kaikki kerhoihin liittyvää. Tässä on kisat. Ja tässä on leirit. Tähän saa laittaa rahaa, jos niinku haluaa, että uudet harjat tulee tai jotain sellaista. Tässä on kyllä. Tässä vaan vetää niinku alas. Niin. Sitten vaan vetää alas. Sitten menevät kirjoittajia tai niinku esim. Tuohon. Mä kirjoitin jotain. Ihan ei niin väliä, koska mä oon tän omistajan. Mutta olen omistaja. Ja on siis hevoset. Tuolla on numero. Tässä on suitset. Tässä on harja, toinen harja. Ja tähän pitää tulla sieni. Mut siis tässä on heinää. Meillä on nyt ihan sikana heinää. Tuolla on sit sieniä. Sitten mä nyt esitän kaikkien nimet. Vilu, Rölli, Sara, Broidi, Söfö, Ralli, Muki, Alli, Peppi, Tynyni, Viiki. Tää on mun juttu. Nyt siis kenttä. Tässä on yksi kenttä. Ja sitten mennään siis toisen kentän. Tuolla on toinen kenttä. Tuolla on sit ramppa. Täällä on meidän tarha.